Hyvät ihmiset, tervetuloa TEK:n eli Tekniikan Akateemisten podcast-sarjan pariin. Nimeni on Roman Schatz, olen pitkäaikaismaahanmuuttaja ja tässä sarjassa tutkin yhdessä vieraitteni kanssa, miksi suomalaisilla työnantajilla on niin vaikeaa palkata maahanmuuttajaa työhön, tai miksi maahanmuuttajatyövoimalla Suomessa on niin hankala löytää koulutusta vastaavaa työtä. Ja tänään mulla on vieraana Genelec Oyn toimitusjohtaja Siamak Niagan. Tervetuloa. Kiitoksia. Pakko kysyä, mä saan itse mamusetänä kysyä heti. Siamak Niagan, minkä kielinen nimi? Joo, Siamak Nagian. Nagian, anteeksi. Se on persiankielinen sana ja nimi. Mm-hmm. Joo. Eli sä oot syntynyt Iranissa. Kyllä. Joskus samoihin aikoihin kuin minä. Ja tullut Suomeen milloin? Mä tulin Suomeen itse asiassa oli syyskuu 86. Mm-hmm. Samana syksynä kuin minä. Muutama viikko mun jälkeen. Sulla on nyt joo, sä oot ollut vähän aikaisemmin. No, mutta yhdessä olemme olleet Suomessa yli 70 vuotta. Se on ihan kokonainen ihmisen elämää. Nimenomaan. Niin. Sä oot Genelecin toimitusjohtaja ja asut Genelecin luona, näin sanoakseni, Iisalmessa, missä Genelecillä on koko tuotanto pääkallopaikka, maailman HQ. Niin millaista on siellä Iisalmessa pyörittää tehdasta kansainvälistä? Joo, itse asiassa mä itse asun siellä Lapinlahdella, joka on 25-6 kilometriä Iisalmesta etelään Kuopion suuntaan, mutta sama alue. Tehtaan pyörittäminen Iisalmessa, käytännössä ihan kun tiettyjä asioita, sehän on ihan sama, että missä sitä tehtaita pyöritellään ja toimintaa sinänsä ei ole niin paikariippuvainen, mutta totta kai on tiettyjä ihan kun piirteitä, jotka liittyy siihen alueeseen ja jos ajatellaan Genelecin kannalta, että meillä on tuotanto kokonaan Iisalmessa, joka on harvinainen myös, jos ajatellaan koko ihan kuin Länsimaan kannalta, että me ollaan siinä mielessä harvinainen yritys. Mutta sitten sillä on tiettyjä haasteita tietysti, jos ajatellaan ihan kuin Iisalmesta käsiin toimiminen. Logistiikka on yksi sellainen asia, joka on tietysti erilainen kuin, että jos esimerkiksi olisi vaikka Helsingissä. Mutta toisaalta, että jos ajatellaan meidän tuotteet, yli 80% menee maailmalle. Että käytännössä, että meneekö Helsingissä Kiinaan tai USAan tai Etelä-Amerikaan vai Iisalmesta, että sillä ei ole. Anteeksi, Siamak, meidän täytyy ehkä, vaikka kaikkien pitäisi totta kai tietää, mutta ehkä eivät kaikki vielä tiedäkään. Kyllä. Mikä on Genelecin tuote? Mitä te myytte maailmalle? Me tehdään käytännössä Genelec ihan alusta lähtien on tehnyt tarkkailukaiuttimia. Ja tarkkailukaiuttimia ovat semmoisia kaiuttimia, jotka käytetään käytännössä audioammattilaiset käyttää äänen tekemisessä. Se on semmoinen laadun varmistustyökalu niille, jotka tekee sisältöä, audiosisältöä. Et siinä mielessä hän on työkalu niillä ammattilaisille, että se ei ole vaan ihan kun tarkoitus ei ole vaan, että kuunnellaan ikään kuin tämmöisessä tavallisessa tilanteessa, vaan se on osa sitä tuotantoprosessia. Se on työkalu, joka kuuluu siihen. Tämä on ollut ihan alusta lähtien se päätuotte, mitä me tehdään, ja sitten tämä ajan myötä tietysti se on kehittynyt, että jos ajatellaan tarkkailukaiutin tänä päivänä, siinä paljon tämmöistä digitaalitekniikkaa ja algoritmia ja verkkoteknologiaa, ja siis se on sitten järjestelmää käytännössä. Meillä on teemana, miksi suomalainen työnantaja epäröi palkata maahanmuuttajaa. Ilmeisesti Genelec ei epäröinyt palkata maahanmuuttajaa jopa toimitusjohtajaksi, niin voitko kertoa meille, että miten sinusta tuli Genelecin toimari?
Joo, itse asiassa tämä on mielenkiintoinen kysymys ja tämä on ihan kuin hyvin tavallaan se on hyvin moninainen kysymys myös, että on hirveän vaikeaa ikään kuin asia käsitellä vaan ihan kuin yleisesti. Se riippuu niin paljon toimialasta, se riippuu niin paljon tehtävistä, että kyllä tämä Suomessakin, että jos ajatellaan, että on paljon yrityksiä, jotka palkaa, sillä ei ole mitään merkitystä, että mitä on taustaa tai mistä tulee ihminen. Sitten on sellaisia aloja, että jos ajatellaan palvelualaa, että silloin kun me tultiin Suomeen, minä en muista, että mä olisin nähnyt esimerkiksi taksikuskia, joka olisi ihan kuin ei-suomalaisia. Niin, kaikki taksikuskit oli suomalaisia, kaikki siivoojat oli suomalaisia ja kaikki kokit oli suomalaisia. Nimenomaan, että tällä hetkellä taas on toisenpäin, että harvoin näkee, että siellä ei olisi ulkomaalaisia. Että sehän on merkki myös siitä, että kyllä suomalaiset yritykset palkaa myös ulkomaalaisia tai maahanmuuttajia, mutta sitten se riippuu todella paljon alasta. Ja siinä on ihan kun mä itse olen ollut paljon tekemistä aiheen kanssa, että siinä on ihan kuin tiettyjä juttuja, että itse asiassa sama ongelma, mitä myös Suomessa on, siis niille ihmisille, jotka myös Suomessa syntyneet, samat haasteet on myös niiden kohdalla, jotka ovat muuttaneet tänne. Mä tarkoitan lähinnä sitä, että se tarve ja tavallaan mitä tarvitaan, millaisia osaamisia tarvitaan ja millaisia osaamisia on tarjolla, ne ei välttämättä ihan kuin matchaa. Ja se on myös tämmöisen maahanmuuttajien osaltakin ihan sama juttu, mutta sitä ei nähtä. Että se on ihan kuin yksi todella iso tekijä, että esimerkiksi jos tällä hetkellä on joku joka osaa vaikka sulautettu softaan tekemistä, eihän kukaan yritys ihan kuin ajattele, että onko tämä suomalainen vai eikö. Sitä ihan kuin napataan vaikka miten nopeasti. Mutta sitten jos ei ole tämmöinen ihan kuin tavallaan se osaaminen ei ole relevantti tai se ei ole sitä mitä tarvitaan, se on se ongelma. Ja sitten tietysti on myös semmoisia tekijöitä, että totta kai ennakkoluulo on, että sehän on tietyssä mielessähän on myös luonnollinen, mutta sitten on semmoisia asioita, jotka myös vaikuttaa, että jos ajatellaan, että joku muuttaa toisen yhteiskuntaan, että hän joutuu rakentamaan sitä verkostoa, että se verkostokin vaikuttaa siihen, että taustalla on niin monia tekijöitä, mutta se, että kysyt, että miten minä päätyin Genelekin ja mä oon tätäkin miettinyt, se on mielenkiintoinen, se totta kai riippuu paljon myös yrityksestä, että Genelec on ollut, että lähtökohtaisesti on ollut kansainvälinen, että silloin kun on lähtetty tekemään tuotteita, että käytännössä sehän on ollut tiedetty, että okei, tämä ala, missä me ollaan Suomessa ei ole riittävästi markkinaa sille, että on Yle ja tiettyjä studioita ja näin, mutta se on niin pieni markkina, että pakko mennä ulkomaalle. Ja itse asiassa Genelec heti on ihan kuin lähtenyt kansainväliselle kentälle. Ja sitten sama näkyy myös ihan kuin henkilöstön puolella, että meillä on ihmisiä eri maasta. Eli Genelecillä niin kuin maahanmuutto, työvoiman palkkaaminen oli ihan strategia. Nimenomaan, niin. Sehän on ollut, se kuuluu siihen ihan kuin yrityksen mallin ja luonteeseen. Ja sitten toinen asia, mistä harvoin puhutaan, ja mä oon miettinyt, että ja se on ollut mulle se tosi tärkeä asia, että Genelecin perustajat ja erityisesti Ilpo Martikainen, joka on ollut enemmän ikään kuin yrittäjäroolissa, hänen maailma oli semmoinen, että se on yksi syystyneempiä ihmisiä, mitä mä oon ikinä mun elämässä nähnyt. Eli hänen maailman katsomus oli hirveän tasa-arvoinen
hirveän tämmöinen kansainvälinen, avartava. Ja semmoiselle ihmiselle ei sillä ole mitään merkitystä, että mistä olet kotoisin. Itse asiassa oli jopa enemmänkin kiinnostunut sitä, että on erilaisia ihmisiä eri puolelta ja tavallaan se näki aidosti, että se on rikastuttavaa. Mutta jos tällä hetkellä on olemassa Suomessa sellainen tilanne, että moni yrittää epätoivoisesti löytää pätevää työvoimaa, eikä löydä sitä mistään, joutuu headhuntereiden kautta kalliisti yrittämään. Ja ilmeisesti Suomessa on aika paljon taksikuskeja, siivoojia ja ravintola-alan työntekijöitä, joilla on akateeminen tutkinto, jota ei Suomessa hyväksytä. Tai sitten suomalainen työnantaja on vielä vähän niin kuin takapajuinen ja pelkää, mitä mun työyhteisö, mitä mun firmalle tapahtuu, kun mä palkaan jonkun, joka ei puhu kunnolla suomea. Mitä sä luulet, että kuinka paljon tässä olisi synergiaa, jos joku pystyisi auttamaan tarjontaa ja kysyntää matsaamaan paremmin? Joo, no sehän olisi hieno juttu, että sehän on se, mitä meidän täytyy tehdä myös, että lähtökohtaisesti mä ajattelen, että jos joku on huolimatta sitä, että onko maahanmuuttaja tai ei, jos joku on käynyt koulua pitkään ja sillä on akateeminen esimerkiksi koulutustausta ja sitten tekee jotain, joka ei mitenkään liitty siihen tai ei olisi tarvinnut edes sitä koulutusta, sehän on ihan kuin resurssien hukkaamista. Se henkilön kannalta se on hirveän ikävää, mutta myös yhteiskunnan kannalta se on hirveän ikävää. Mutta edelleen mä korostan, että tässä nyt on semmoinen ihan kuin asia, mitä on hirveän vaikea yleensä nähdä, on se, että esimerkiksi Suomessa jo tarvitaan osaajia ja osaajapula on ja me tiedetään tätä, mutta se ei ole niin tasainen ikään kuin kaikista tekemisestä tai kaikkien ikään kuin osaamisen tavallaan portfolion näkökulmasta, että se kohdistuu tiettyyn alueisiin. Esimerkiksi jos ajatellaan vaikka ohjelmistotyö, että Suomessa on paljon sellaisia yrityksiä, missä on ihan kuin hyvinkin paljon tämmöisiä maahanmuuttajia tai ulkomaalaistaustaisia työntekijöitä softapuolella. Sehän on ihan kuin heillä on ihan arkipäivä. Mutta sitten kun mennään johonkin tämmöisen perinteisempiin teollisuuteen, siellä taas tarve ei ole välttämättä, ei kohdistu siihen alueeseen, vaan tarve voi kohdistua siihen esimerkiksi tuotantoon. Ja sitten kun tullaan tuotannon puolelle, ei välttämättä semmoinen ihminen, joka on käynyt esimerkiksi yliopistossa, ei välttämättä itsekään halua mennä. Tai esimerkiksi, jos tulee tämä kielikysymys, kielikin on hirveän tämmöinen toimiala riippuvainen, että softapuolella se kieli ei ole se kynnys. Mutta sitten jos mennään vaikka palvelualalle, se on niin sidonnainen siihen kieleen. Mutta tämä kieliasia, niin kuin sinäkin tiedät, että toisaalta henkilökohtaisesti mä ajattelen, että sehän ei pitäisi olla missään vaiheessa kynnys työnantajalla eikä työntekijällä. Että kyllä työntekijäkin pitäisi olla, lähtökohtaisesti pitäisi ajatella, että kun mä asun täällä ja mä haluan elää täällä, se ainoa tapa, että mä pääsen tähän yhteiskuntaan mukaan on kielen kautta. Kieli on ihan kuin käytännössä se ainoa kanava, jonka kautta pääsee tähän ihan kuin elämään ja siis tähän elämään mukaan ja nauttimaan ja myös itse kehittymään. Että mä en hirveästi ihan kuin nähnyt tätä kynnyksenä, että meidän tyyppisessä yrityksessä ei ole missään nimessä kynnys. Jos ajatellaan esimerkiksi tänä päivänä, että jos ajattelee esimerkiksi softatekijää tai erityisesti tiedolla alueella algoritmin kehittäjää tai sulautettu ohjelmiston puolella tai esimerkiksi vaikka kansainvälisen markkinoinnin myynnin puolella, että siis nimenomaan tämän päivän markkinointimyyntiä ja esimerkiksi vaikka tämmöiseen ihan kuin kulttuuriosaamista ja tämän tyyppisen, niistä on niin paljon pulaa, että en mä usko, että kukaan
jää odottamaan, että osaako hän suomen kieltä vaikka ei osaa. Jos löydetään, varmasti otetaan. Hei, toi maahanmuuttajatausta, kielimuuri, kielen osaaminen tai osaamattomuus, sehän on, tai kansallinen identiteetti, kun se on vain yksi tekijä, joka erottaa työnantajat ja työntekijät potentiaaliset. On myös niin kuin genderointi, miehet, naiset ja muut. On homoseksuaalisuus ja heteroseksuaalisuus, on uskonto, on yksi iso tekijä, ja sitten on vielä ihan niin kuin ihonväri, perusrasismi. Nyt on keksitty jo jonkin aikaa sitten, ja aika paljon sitä harrastetaan, ja on tuo täysanonyymi rekrytointi. Mitä sä sanot niin kuin maahanmuuttajana, miehenä, yritysjohtajana, JNE, palkkaisit sä ihmisen, josta sä et tiedä, onko se mies vai nainen, minkä ikäinen, mistä maasta, puhuuko suomea vai ei. Onko semmoinen edes mahdollista, semmoinen täydellinen tasa-arvo, kunhan se osaa sitä integroitua ohjelmointia. Joo, itse asiassa tämä on siinä mielessä myös mielenkiintoinen juttu, että mehän ollaan toteuttaneet tätä. Te harrastitte tai olette tehneet sitä. Kyllä, millä tuloksilla? Itse asiassa mä itse lähdin, kun silloin oliko 2-3 vuotta sitten, oli jotain tämmöisiä tutkimuksia, mä näin mitä Suomessa on tehty, että oli lähetetty semmoisia hakemuksia, jonka sisältössähän oli juuri sitä, mitä tarvitaan. Pelkää asiaa. Niin, mutta sitten kun nimit oli ihan kuin erilaisia, että niille ei edes ihan kuin vastattiin. Ja itse asiassa tässä on myös semmoinen laajemmin tutkimus, joka Teemu on tehnyt, ja siinä näkyy myös se suhteellinen ihan kuin osuus eri kansalaisille. Sama hakemus, jos etunimi on Ibrahim. Niin nimenomaan. Tämän kautta mä rupesin ihan kuin lähteä kokeilemaan. Ja se oli yksi näitä hienompia kokemuksia, mitä itse olen saanut. Ja käytännössä vaikka ihan kuin paljon ihan kuin ihmisiä mä oon ollut palkamassa tai haastattelemassa vuosien varrella. Tämä oli semmoinen ihan kuin oivallus, että tämä on hieno. Ja se oli ihan kuin todella opettavainen siinä mielessä, että sä et ajattele, itse asiassa on ihan kuin tavallaan, sä et ajattele mitään muuta kuin mitä tämä ihminen on tehnyt ja mitä osaa. Siihen asti kun sä näet. Ja siinä vaiheessa, kun yllätys mulla oli se, me ollaan ihan kuin monta kertaa tätä nyt on tehnyt, ja joka kerta yllätys on se, että se on mennyt täysin nappiin. Että käytännössä mitä arvioitu, että mitä tämä ihminen osaa ja miten tämä soveltuu tähän tehtävään, että silloin kun sitten myös tavattu, huomattu, että valinnat on mennyt hyvin. Ja kyllä sitä mä suosittelen, että se on niin hieno kokemus. Ja itsellekin toinen asia, mitä mä opin, että vaikka itsekin ajattelee, että okei, koko ajan haluaa päästä näistä ennakkoluuloista, ja itsekin huomaa tämän prosessin aikana, että kyllä me ihmiset, meillä on ennakkoluuloja, ja se on ihan kuin yllättävää, että miten paljon sitä on. Sitä vaan ei huomaa. Mutta tämmöisen prosessin kautta ihan kuin yhtäkkiä itsekin oppii todella paljon, oppi tuntemaan oma itsensä myös. Sulla on paljon kokemuksia monikulttuurisesta työyhteisöstä, joka on myös aika pieni, semmoinen kodikas työyhteisö, ei mitään massafirma. Niin kaikki suomalaiset PK-yrittäjät, jotka katsoo ja miettii, että se ensimmäinen mamu on aina se vaikein, mitä palkataan työyhteisölle. Mutta mitä tapahtuu työyhteisölle, firmalle, tuottavuudelle, koko hommalle, kun työyhteisössä aletaan puhua huonoa suomea tai huonoa englantia, ja kun se alkaa olla monikulttuurinen? Joo. No siinähän on lähtökohta on, että missä tahansa työyhteisössä tai yhteisössä, että aina kun tulee joku uusi ihminen, että onko nyt vieraskielinen tai vaikka nyt Länsi-Suomessa oleva yritys palkkaa
Siinä on kulttuuriero. Etkä sä savolaisia palkkaa. Sitähän ihan kuin aina hänet, huolimatta sitä ihmisen taustasta, se vaikuttaa siihen ryhmädynamiikkaan. Sehän on ihan kuin organisaatiossa on ihan kuin itsestä selvää. Mutta sitten, että millainen vaikutus sillä on, että se on se olennainen kysymys, että onko vaikutus, tavallaan tuoko se ihminen lisää energiaa siihen yhteisöön vai kuluttako. Mm-hmm. Ja se on taas, mun mielestä se on enemmänkin kiinni yksilöstä kuin hänen taustasta, että se asenteesta ja näistä. Ja jos silloin on semmoinen ihminen, joka, jos asenne on kunnossa, jos osaa ja haluaa oppia, haluaa olla ihan kuin osa sitä tekemistä, että silloin tämä, vaikka osaisi ihan vähänkin suomen kieltä, sitä voisi tulla semmoinen hauska juttu muille, ja muut ihan kun rupeaa kielenopettajaksi, ja itse asiassa sitä jopa se, mitä nähdään, että se on ikään kuin ongelma, se voi muuttua syyksi ikään kuin lähestyä ihmisiin, ja ihmiset voi rakentaa ihan kuin suhteita. Ja meillähän on ollut joskus, mä oon ihan kuin ihaillut sitä, että esimerkiksi meidän työkaverit tulee Kiinassa Iisalmeen, ja sitten muut työkaverit, ne ihan kuin ottaa mukaan viikonlopuksi kylään. Itse kun menin 4-5 kuukauden jälkeen töihin silloin aikana, ja mä olin käynyt suomen kielen kurssia käyty läpi silloin itse asiassa sekä TKK:ssa että Helsingin yliopistossa, ja sitten kun mä menin, yksi näitä hienompia juttuja, mitä mä koin, oli se, että siellä oli ihan kuin, se oli semmoinen tuotantolinja, ja sitten oli 3 linjaa, ne kaverit, se oli semmoinen haalarihomma, ja se kaverit sanoi, että toinen sanoi, että se mitä sä et oppinut koulussa, se ei ole suomen kieltä. Että me nyt opetetaan semmoista kunnon suomen kieltä, ja sitten yksi laittoi siihen linjaan, että suomen kielen kirosanat, toinen tämmöiset slangit, toinen ihan kuin, ja sitten ne opetti koko ajan. Tästä oli tullut niin hieno tämmöinen harrastus, että jo mulle tuli niin kannustava ihan kuin asia, että mä kaipaan näitä ihmisiä, että mä haluaisin tavata, mä oon etsinyt niin paljon, että jos nyt nähtäisi, että ainakin voisi sanoa, että kiittää sitä, että miten paljon tämä pieni teko vaikuttanut mun elämään. Ei se ollut pieni teko. Mullakin on ihmisiä, joille olen kiitollisia siitä, että ne on jaksanut mua ja että ne on jaksanut opettaa mulle suomea silloin 80-luvulla. Kyllä. Mutta siinä on 2 asiaa mun mielestä. Suomalaiset silloin olivat todella kiitollisia ja hämmästyneitä, kun joku maahanmuuttaja oikeasti yritti oppia suomea. Ja meillähän sanottiin heti, you will never learn this language, muistatko? Susta en tiedä, mutta mä päätin, että mäpä teille näytän. Niin. Ja toinen asia oli myös siinä, että silloin kun me saavuttiin Suomeen, nuorina kenties salskeina miehinä, niin eihän täällä ollut muita maahanmuuttajia. Kyllä. Ja joka ikinen yksilö oli suomalaisten mielestä, kato, tuossa on Siamek, otetaan se käsittelyyn. Ja mulle kävi samalla tavalla. Joo, että kun Helsingissä kävelin, mä melkein ihan kun tunsin ne jotka oli täällä, että mä oon kanssa miettinyt tätä, ja mä oon samaa mieltä sitä. Itse asiassa silloin oli jopa tavallaan ihan kun meillä oli enemmän tilaa, meillä annettiin enemmän tilaa, meillä oli enemmän ihan kuin mahdollisuuksia olla suomalaisten kanssa. Mulla oli ihan kuin käytännössä vuosia, mulla ei ole ollut mitään muuta kuin suomalaisia ystäviä. Sen takia mä olisin toivonut, mä edelleenkin toivon, että Suomessa mä olisin päässyt tai päästäisiin vähän ihan kuin eri polkua kulkemaan kuin mitä nyt esimerkiksi Euroopassa on ollut, koska se taas on hirveän vahingollinen, että jos muodostuu semmoisia vähemmistöjä, jotka elää ihan kuin omassa
yhteisössä ja ne ikään kuin fyysisesti ja henkisesti ne elää jossain muussa kuin tässä yhteiskunnassa. Mun mielestä se olisi hirveän iso vahinko, että meillä on vielä mahdollisuuksia Suomessa tehdä semmoinen, että ohjataan sitä, että näin ei tule tapahtumaan, mutta toisaalta on ikävää katsoa, että näin on tapahtumassa. Mutta tämäkin on semmoinen first world problem, että väestö ikääntyy, maahanmuuttajat hoitaa likaiset ja halvat työt. Oma nuoriso on opiskellut jotain tosi hienoa ja lähtenyt ulkomaille. Että semmoinen vähän niin kuin japanilaistyyppinen skenaario. Ja siihen kuuluu myös se, että niin kauan kuin Suomessa taisteltiin identiteetistä ja olemassaolosta, niin oli semmoista yhteneväisyyttä. Ja nyt niin kuin yhteiskunnan hajoaminen, sehän on myös semmoinen luksuselämän sivutuote mun mielestä. Joo, mielenkiintoinen juttu. Et totta kai siis mä käytännössä mitä mä tarkoitan sitä, tai mä toivon, että kuitenkin yhteiskuntaa, se mitä sanoit, se on väistämätön, että tämmöinen väestön ikärakenne ja yhteiskunnan ikään kuin kehitys, se on mitä nyt on, ja jos haluaa olla mukana, ei ole muuta vaihtoehtoa kuin, käytännössä Suomessakin tiedetään, ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin saadaan ihmisiä mukaan. Ja silloin lähtökohta on se, että okei, ihmisellä sitten on eri taustaa ja näin, että nyt meistä on kiinni, että miten tämä yhteiskunta rakennetaan, että me voidaan oppia myös näistä virheistä, mitä monessa maassa on tapahtunut, että ei hän tarvitse niitä toistaa, mutta sitten samalla, kun tulee tämä identiteettikysymyksen, se on vähän sama kuin minulle ja sinulle, että kyllä jokainen ihan kuin joutuu, myös suomalaisyhdyskunta joutuu ikään kuin hakemaan uudelle tavalla semmoista omaa identiteettinsä, että se identiteetti ei ole enää sama kuin mitä nyt 50 vuotta sitten on ollut. Identiteetti on semmoinen muuttuva ja kehittyvä ikään kuin käsite ja sitä pitäisi oppia, että mä en enää voi olla, mä itse en koe edes, että minä olen sitä mitä olin silloin mun identiteetin kannaltakään, että mitä olin silloin, en edes halua olla sitä mitä mä olin silloin 40 vuotta sitten. Ja mä luulen, että myös yhteiskunnassa tavallaan ihan kun täytyy tämä prosessi käydä läpi ja sen eteen myös pitäisi tehdä työtä paljon ja hyväksyä sen, että myös tämmöinen suomalaisuus käsitteenä, vaikka nyt 40 vuoden päästä se on erilainen. Se on jo nyt hyvin erilainen. Se on nytkin erilainen, että tavallaan se on myös, esimerkiksi jos ajattelen suomalaisten nuorten osalta, miten ne kokee sitä suomalaisuutta ja omaa identiteettiä, sehän on erilainen kuin mitä nyt talvisotaan aikana ihmiset ajattelevat. Ainakin nuorisokielen perusteella se on hyvinkin erilainen ja osittain käsittämätön. Joo, ja siinähän ei ole mitään siinä siis ihmettä, että mun mielestä tämä ihan kun kuuluu tämä yhteiskunnan kehityksen, ja sehän tapahtuu jokaisessa yhteiskunnassa. Nyt mun on pakko Siamek heittää pieni mainos tähän. Siamek Nagyanin elämästä on tehty kirja Tuulen kieltä etsimässä. Se on sun oma elämänkerta, koska me ei tässä nyt millään ehditä käydä kaikki läpi, mitä sulla on mittarissa tai millaisia loveja sulla on koltin kahvassa länkkärikielellä. Viimeinen kysymys. Ja. Silloin 35 vuotta sitten, kun tulit Suomeen, olisitko ikinä uskonut, että sä istut täällä joskus harmaahapsisena miehenä maassa, jota on valittu 5 kertaa peräkkäin maailman onnellisimmaksi valtioksi? En. Itse asiassa silloin, kun mä lähtin kotimaasta, synnynmaasta, että mä ajattelin, että 10 vuotta mä oon ulkomailla, koska mun lähtökohta oli jatkaa
jatkaa opiskelua ja se oli tavallaan ihan kuin mun päätavoitteena. En ikinä olisi voinut kuvitella, että mä jään pysyvästi johonkin. Ja että siinä mielessä en missään nimessä olisi kuvitellut, että me istuttaisiin tässä. Mutta itse asiassa tämähän on, myös tämä elämähän on semmoinen matka, että se yksi semmoinen keskeinen motiivi, että mä kirjoitin tuon Minna Kettusen kanssa oli se, että kysymys ei ollut sitä, että nyt mä haluan kertoa, että mitä elämässä mä oon henkilönä saanut aikaa. Ja siinä mielessä se kirjoitus on täysin erilainen kuin tämmöinen henkilökirja, että se on enemmänkin sitä, että se on tarinaa siitä, että ihmisestä, joka eksynyt tämän maan päälle ja kulkenut tietyn matkaa ja sitten havainnut tiettyjä asioita ja sitten kun mä ajattelin, että kun mun elämässä on ollut semmoisia elementtejä, mitä on harvinaista, myös semmoisia myös ikäviä vaikeita asioita, mä ajattelin jakamalla niitä havaintoja ja niitä, että mitkä ovat ne jotka ovat auttaneet, ne asiat, jotka on kantaneet mut eteenpäin, niitä voin jakaa ja se on se itse asiassa keskeinen juttu tuossa. Mutta ehdottomasti en olisi voinut kuvitella, että me ollaan täällä, mutta itse asiassa silloin kun se soitti taas, mä ajattelin, että tämähän on just tää mun elämä ja tähän mä haluan mennä, koska mä ajattelin, että meillä on samoja kokemuksia, samantyyppisiä kokemuksia, vaikka tausta on erilainen, ja se on se, mitä me voidaan antaa suomalaiselle yhteiskunnalle. Ja mä luulen, että se on hirveän arvokasta jakaa näitä kokemuksia. Mamnun, merci, kiitos. Ja kiitos. Hieno yksityiskohta, sä äsken erotit synnyinmaan, teet eron synnyinmaan ja kotimaan välillä, koska ne todella voi olla kaksi eri. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos Siamek, kiitos hyvät ihmiset, on that note. Nähdään taas tällä kanavalla.